Näin selaat nettiä jättämättä jälkiä tietokoneesi nettiselaimeen. Yksityisellä selaamisella voit vähentää sitä, miten paljon tietoja nettiselaimeesi tallentuu. Yksityinen selaaminen rajoittaa myös sitä tietoa, mitä verkkosivu voi sinusta tallentaa. Näin laitat yksityisen selaamisen päälle Windowsissa. Napsauta hiiren kakkospainikkeella verkkoselaimen kuvaketta ja valitse sitten yksityisen selaamisen tila. Nimi vaihtelee selaimesta toiseen mentäessä, mutta se löytyy tyypillisesti täältä valikoimasta. Oikea napautus selaimen kuvakkeen päällä ja yksityinen selaaminen täältä. Tämä avaa yksityisen selaamisen ikkuna. Näin avaat yksityisen selaamisen ikkunan selaimen sisältä. Mikäli käytät Edgeä tai Internet Exploreria, komento löytyy tällä tavalla Internet Explorerista tai tällä tavalla tuolta Edge-selaimen puolelta. Mikäli käytät Google Chromea, löydät yksityisen selaamisen tällä tavalla ylälaidan valikosta myöskin Incognito-nimellä. Firefox-selaimessa yksityinen selaaminen löytyy ylävalikosta Private Window eli yksityisen ikkunan nimellä. Toimi netissä varovasti, tietoja se ei saada näin varastettua. Yksityinen selaaminen on yksi tärkeä osa tätä.